No niin, nyt päästään jännän äärelle. Niin oliko tämä puutarhapodi? Joo, se on se puutarhapodi. Tomaatin kasvatuspodcasti. Mutta ei muuta kuin lämpimästi tervetuloa tänne Moicast Live-podcastin pariin. Eli me ollaan tällä hetkellä tosiaan täällä Crazy Townilla ja meillä on tämmöinen podcast-workshoppi, missä meillä on live-podcasti. Ja täällä on paikalla Moicastin perustajat Linda Plan ja Akseli Plan. sekä sitten yritystehtaan markkinointipäällikkö Paula Koivupalo. Ja meillä on tänään aiheena se, että millä tavalla podcastia voi hyödyntää osana markkinointia. Ja tosiaan Moicast on tuottanut yritystehtaalle tämmöisen Starting a Startup-podcastin, mikä tehtiin viime keväänä. Ja sitten julkaistiin tänä syksynä ja mun rooli siinä on ollut sillä tavalla vähän hauska siis tätä podcastia ajatellen, että mä en ole ollut siinä aktiivisena roolina, vaan mä oon nimenomaan ollut siellä sivusta seuraajana, joka on katsonut vierestä kaikki eri vaiheet, koska mä oon ollut raskaana sen ajan. Ja mun suurin jännityksen aihe oli se, että ehtiikö Akseli lähettää ennen synnytystä ne kaikki valmiit materiaalit. Ja lopputulos oli, että nehän lähetettiin samana aamuna, kun synnytys käynnistyi. Onnistuttiin, Paula. Kyllä. Näin. Aikataulussa. Hyvä suunnitelma. Joo, että siinä oli lomia sun muita justiinsa kesällä ristiin, mutta siinä sitten onnistuttiin. Mutta ihan kiinnostus ensimmäisenä se, että mistä teille syntyi, Paula, idea siitä, että te haluaisitte lähteä käyttämään yritystehtaalla podcastia? No me oltiin pitkään tehty markkinointia kaikilla muilla tavoilla varmasti, jos voi ajatella. Ja oltiin näkyvyyttä, tunnettuutta, löydettävyyttä, kasvateltu sitten esimerkiksi blogeja tekemällä ja seurattu sitä, että miten Google alkaa meitä löytää ja niin edelleen. Ja sitten me ajateltiin, että mitä me keksittäisiin nyt niin kuin jotain semmoista uutta ripausta tähän, jolla me saataisiin jotenkin vielä enemmän sitä asiakkaan ääntä kuuluviin. Et me kuitenkin oltiin nimenomaan esimerkiksi näitä blogeja tehty paljon, niistä tehty someja ja niin edelleen. Ja myös oltiin kokeiltu niin kuin lyhyt videoita, missä on asiakkaita ja muuta. Mutta sitten ajateltiin, että voisiko olla joku keino, missä vähän niin kuin tämä kaikki toteutuu ja voisiko se olla podcasti, mikä me otettaisikin keskiöön tietyllä tavalla ja tämmöisellä niin kuin kampanjamuotoisella toteutuksella sitten katsottaisiin, että miten me saadaan siitä nimenomaan monistettua näitä kaikkia muita materiaaleja. Joo. Miltä tuntuu nyt, Paula, että sä oot kameran takana ja mikrofonin takana? Koska sä oot ollut tässä niin kuin sä oot suunnitellut, sä oot kasvattanut tomaatteja meidän kanssa. Niin. Ja nyt sä oot kameran takana. Mulla on vähän semmoinen olo, että nyt valmentajat ajattelee, koska valmentajat oli meillä näitä, jotka haastatteli, että no niin, siitä sait. Jouduit itsekin sinne kameran taa, tai eteen, että nyt saat tuntea sen nahoissasi, että onko se niin helppoa. Kyllä, mutta miten sitten kaikki lähti liikkeelle? Eli teillä oli se idea siellä ja mun ymmärtääkseni te olitte myös hyödyntänyt podcastia siis aiemmin. Oltiin joo, mutta ehkä vähän just laihoin tuloksin ja siinä varmasti oli takana just se, että meillä ei ollut silloin riittävän kirkkaana se tavoite, että mitä me halutaan tällä saavuttaa. Mikä se on se meidän podcastin kohderyhmä. Ja nyt me ehkä niin kuin ensimmäisenä lähdettiin just näistä, että okei, me ei lähdetä podcastia tekemään vaan sen takia, että se on kiva uusi muoto, jota me lähdetään opettelemaan tai testaamaan, vaan meillä pitää olla syy siihen, että miksi podcast. Ja siitä se suunnittelu lähti sitten liikenteeseen, että me muotoiltiin sitä mielessämme, että no tämä on hyvä keino, sellainen monitasoinen keino lähteä rakentamaan sitä bränditunnettuutta ja siitä se niin kuin lähti liikkeelle. Ja minkälaisia sitten eri vaiheita teidän perspektiivistä, että siinähän oli siis silleen tuotannon näkökulmasta just se konseptointi, mistä just kerroit, että se, että lähdettiin rakentamaan sitten sitä kohderyhmää ja teemoja siihen ja sitten oli tämmöiset tuotantovaihe, missä äänitettiin ja kuvattiin ja sitten se editointivaihe, mikä sitten näkyy enemmän sitten siellä meidän kotona, kun mä olin Taaperon kanssa kesälomalla kaikki päivät poissa ja Akseli sitten editoi ja sitten oli tuo julkaisuvaihe, niin miten nämä niinku erilaiset vaiheet tuotannossa sitten niinku näyttäytyi teidän näkökulmasta? Joo, me ihan tietoisesti ajateltiin, että nyt tähän pannaan paukkuja tähän suunnitteluun. Se on yleensä se, missä muutenkin kun tehdään markkinointia napakoilla aikatauluilla, niin vähän haksahetaan, että ei riittävästi niin kuin suunnitella sitä, että myöskin, että miten tämä lähdetään niin kuin lanseeraamaan ja muuta. Ja meillä meni varmaan, me laskettiin tuossa
Oona, jonka kanssa mun tärkein työpari, jonka kanssa tätä suunnitteluakin tehtiin, niin laskettiin, että meillä meni varmaan yhteensä joku 130 tuntia työaikaa tähän kaikkinensa. Koska me tehtiin tätä ensimmäistä kertaa ja kunnolla. Ja me päätettiin, että nyt tehdään kunnolla. Ja tähän oli toki laskettu tähän tuntimäärään myös sitten ne kaikki, mitä meni äänityksiä ja muuta. Että sehän oli aina 2 tuntia per valmentajan kanssa ja näin edespäin. Mutta kyllä me tosi paljon käytettiin aikaa siihen, että okei, tämä on se meidän ihannekohdeasiakas. Tälle me halutaan sitä. Me halutaan meidän nimenomaan nyt valmentajat sinne, jotta me voidaan tuoda heidän asiantuntijuuttaan myös esille. Ja toisaalta myös sitten sitä meidän niin kuin yritystehtävä ja brändin asiantuntijuutta siinä samalla. Mutta myös niin kuin ne henkilöbrändit, koska me taas tiedettiin, että Googlessa esimerkiksi haetaan meidän valmentajien nimellä. Ja tietyllä tavalla niin kuin sitä bränditunnettuutta niin kuin sitä kautta. Sitten me toki mietittiin, että okei, no minkä tyyppiset vieraat me valitaan? Me tiedetään, minkälaiset teemat meidän ihannekohdeasiakasta kiinnostaa. Niin me otettiin semmoiset vieraat, jotka pystyy kertomaan niistä tärkeistä teemoista, mitkä todennäköisesti sitten kiinnostaisi. Mutta me valittiin myös aika erilaisia aiheita, koska eihän meillä mitään kristallipalloa, että mikä nyt todellisuudessa sitten podcastin muodossa kiinnostaa. Että jos nämä onkin jotenkin liian asiantuntijalähtöisiä ja kuivakohita nämä meidän niin kuin luulot, niin vaikka myös asiakkaita ollaan haastateltu ja näin, mutta silti, koska podi on omanlaisensa, inhimillinen ja niin edelleen. Niin otettiin myös se vapaus, että otetaan riittävän erilaisia. Me nähdään sitten jälkikäteen analytiikasta, että onko joku floppi ja onko joku tosi toimiva. Joo, ja mä muistan, että myös, että minkälaista synergiaa eri ihmisten kanssa on, että vähän niin kuin, tämä on myös ehkä semmoinen, mikä suosittelen myös muille, että jos te huomaatte, että joillakin ihmisillä on semmoinen tietynlainen kipinä tai jotenkin jotain hauskoja juttuja, niin just tuommoista mä muistan, että mietittiin, että kuka olisi hyvä kenenkin kanssa ja sitten, että tulee sitä monipuolisuutta ja tietyt aiheet tulee kiinnostavaksi. Kyllä. Ja ei se ole sillä tavalla ihme, että esimerkiksi yksistä suosituimmista podcasteista on niin monesti semmoiset, keissä esimerkiksi parhaat ystävyykset on vuorovaikutuksessa keskenään, koska ihmisiä kiinnostaa se niiden välinen dynamiikka. Ja se, että sitten tietysti, että jos samat ihmiset juontaa useampia jaksoja, niin sitä pääsee rakentamaan, mutta sitten kun rakennetaan eri vieraan ja eri asiantuntijan välille ne eri jaksot, niin sitten se on aina vähän jännitys, että miten se kenenkin kanssa sitten toimii. Kyllä. Sitten mitä mua itse kiinnostaa, että miten jännä oli kehittää niitä onnellisia sattumia. Eli me suunniteltiin tosi paljon ennalteen, mutta ei kumminkaan paljastettu jotain kysymyksiä ja kaikkea vieraille, eikö vaan? Kyllä. Joo, tämä olikin, koska nimenomaan niin kuin tuossa äsken jo intro niin valmentajat, jotka oli haastattelijoina, niin he olisi halunnut tietää tietenkin ja paljastaa. Ja just aivan kaikki näin niin kuin kuvasitte. Ja me hirveän paljon painotettiin sitä, että se aitous häviää, jos tämä on liian suunniteltu. Että ei saa olla ja just tätä samoja asioita, en näe toista. Ja no näitä sattumia sitten lähdettiin esimerkiksi sillä, että käsikirjoitettiin sinne loppuun yllätyskysymystä ja tämän tyyppistä. Ja sitten, kyllä, ja sitten myös kyllä ohjeistettiin haastattelijoita, että älkää paljastako niitä kaikkia kysymyksiä, että ylätason teemaa ja sitä, että missä liikutaan ja mitä kohti, mutta ei niitä jokaista, jotta sitten siinä vähän säilyy se aitous paremmin. Ja se on just kanssa se, että voi olla ne semmoinen 10 kysymystä, mitä tekee mieli tykittää, niin joskus on silleen, että jos se ensimmäisen kysymyksen jälkeen lähtee niin luontevasti se keskustelu, niin sitten se, joka siinä juontaa, niin on tosi tärkeää, että se osaisi päästää sitten irti, ettei se väkisin vie sitä keskustelua niiden kysymysten kautta semmoiselle alueelle, joka sitten ei vaikka luontaisesti olekaan niin luontevaa se keskustelu. Kyllä. Ja tämä ehkä oli jossakin jaksossa siellä nähtävissä, että me kuunneltiin semmoista raaka-edittiä ja minä olen vaan, että että tässä kuuluu aivan liikaa semmoinen epävarmuus näiden tiettyjen kysymyksien kohdalla ja semmoinen, että se ei ollut semmoista luontevaa se keskustelu ja se oli semmoista vähän huonoa takeltelua, mitä oli liikaa. Että sitä hävisi tietty semmoinen sujuvuus ja ammattimaisuus. Ja tässä oli sitten tietenkin pelastus se, että kun editillä saatiin tosi paljon napakoitettua sitä jaksoa. Ja tiedättekö, se jakso on paras tällä hetkellä. Wow. niin, se on kaikkein kuunnelluin. Mahtavaa. Ja se oli aivan mulla silloin, kun sitä raaka-edittiä kuunneltiin, että ei. että tähän meni ihan lörinäksi. Joo, mutta se on tosi tärkeää myös just se, että sillä editillä pystyy myös tarvittaessa pelastaa aika paljon. Kyllä. Ja sitten minkälaisia on semmoiset
lempparis niinku semmoiset lyhyt videot. Mulla itsellä on niinku valmiit. Siellä on se yksi Mulla on yksi, mitä mä naurattaa. Ja sitten edelleen. Niin kerro, mikä on semmoinen... Varmaan tämän viimeisen podcastin, missä kysyttiin, että jos tässä oli Vesa Lehtinen ja sitten Roope Pietilä ja Roope kysyi Vesalta yllätyskysymyksen, että jos on pitäisi tehdä kissoille sukkia, niin mikä firma se oli? Ja se tuli kuin vettä vaan. Kissukka. Joo, ja itse asiassa semmoinen, mitä mä oon huomannut, ja itse asiassa niin kuin mun roolissa välillä on niin kuin, hankala, eli siis alkaa naurattamaan kameran takana. Ja tää oli semmoinen tilanne, että kun se sanoi, että kissukka, ja mä yritän katsoa johonkin suuntaan ja kaikkea, ja tulee just tämmöisiä niin kuin napakoita, niinku semmoisia onnellisia sattumia ja se on hauska ja silloin sä tiedät. Ja nyt mä oon oppinut enemmän tehnyt sitä, mutta nykyään mä kirjoitan, että ei vitsi, kun mä kuuntelen liveenä, niin mä kirjoitan ylös, että ei vitsi tää ja tää ja tää. Kyllä. Ja mua kiinnostaa kanssa Akselin perspektiivistä, että mikä oli sun semmoinen kuumottavin hetki osana tätä tuotantoa? Nyt te pääsette kuuntelemaan te yleisössä ja katsolijat. Minä mokasin ihan hirveän pahasti. Mutta tiedättekö mitä on hyvä? Ei kukaan teistä edes huomannut, mutta se oli paha moka. Muistatko sä, Paula? Muistan. Ja muistan, kun soitit ja muistan, kun kävelin kohti toimistoa ja kuuntelin, jahas. No Akselilla on varmaan tähän joku hyvä ratkaisu. Joo, mä sanoin Paula, mä sanoin sulle, että luota minuun nyt, ei ole mitään hätää. Mä tiesin, että mitään hätää tässä, mä pystyn laittamaan vähän niin kuin mun elokuvaohjaaja, niin kuin opit kaikki tohon. Eli kävi pieni moka. Mä olin unohtanut yksi kaapeli ja sitten, eli se on niin kuin USB-C-kaapeli, eli mitä te näette noissa kameroissa, että menee niin kuin, sitä levystä tuohon kameraan. Koska mä olin unohtanut sen, mä olin mennyt kauppaan ja ostanut semmoinen samanlainen, mutta nyt te tiedätte tekijän, että itse asiassa on niin kuin erilaisia USB-C:tä. Eli vaikka se tallensi kaikki, niin yksi kamera ei ollut tallentanut ollenkaan. Mitä itse tekisitte sitten? Äänittäisittekö uudestaan? Tulee yksi vieras vähän kauempaa. Ja varsinkin sitten siinä oli se, että ne vieraan vastaukset oli ihan äärettömän hyviä. Se oli ihan vielä niin kuin täydellinen podcast. Niin, jos sä tekisit tämä sama uudelleen, niin se menisi pilalle. Niin Odelliset sattumat, mitä siinä oli ekalla kerralla äänitetty, niin ne olisi ollut kadonnut. Ja tässä vielä tarkennan, että siinä oli siis 2, ja se oli tämän asiantuntijan kamera, mikä ei toiminut. Eli ne vieraan kysymykset onneksi säästyi, mutta kysymyksiin vastaukset säästyi, mutta sitten nämä asiantuntijan kysymykset niin valitettavasti eivät tallentuneet. Eli se, mitä me tehtiin, me kuvattiin uudestaan kaikki se vastapuolen, eli se haastattelija. Niin itse asiassa me ei kerrota, niin te katsojat ja yleisössä, te voitte mennä katsomaan ja yrittäkää löytää, että mikä näistä on semmoinen, joka on tehty uusiksi. Niin ihan oikeasti. Eli yritystehtaan Starting a Startup, siellä on 5 jaksoa, niin voitte mennä sieltä etsimään, että mikä näistä on äänitetty kokonaan ja kuvattu toinen osa uusiksi. Joo, itse asiassa kommentoikaa, niin kuin kertokaa meille. Mua oikeasti kiinnostaa, löytääkö joku mikä se näistä on. Ja tämä oli se oli niinku semmoinen hyvä oppi, mutta se oli niinku jälkikäteen oikeasti semmoinen tosi hauska, mutta mulla oli ihan niinku kuuseet housussa niinku silloin se tapahtui, mutta onneksi mulla oli, ehkä se oli enemmän se, mitä mua pelotti, oli Paulan reaktio siitä. Mutta mä sanoin, että mä luotan ja sä luotat. Ja sitten kun sä luotit niin hyvin minuun, mä olisin, että mitä ihmettä, tämä on niin siistiä, että sä luotat. Että sitten, että okei, me tehdään vaan tämä uudelleen. Eli tässä on niinku se, mä puhun niinku elokuvaohjausta, niin tämä on se, että esimerkiksi kun sä teet elokuvaa, niin monesti sä käytät vain yhtä kameraa, mutta silti se näyttää yhdeltä asialta. Niin tässä on niin kuin samalla tavalla. Eli me laitettiin käsikirjoitukseen kaikki, mikä haastattelija oli sanonut ja reaktiot ja kaikkea. Ja sitten lähdettiin tekemään sillä tavalla, että vastassa oli Linda. Kyllä mä olin siellä, edustin tätä haastateltavaa ja vähän niin kuin vastailin niihin kysymyksiin, jotta siihen saatiin semmoista niin kuin luontavempaa vuorovaikutusta. Ja semmoinen, mikä on näissä tosi tärkeä, on, että pysyy se sama tunnelma ja se sama nopeusdynamiikka. Niin jos te teette joskus tämän virheen, niin hengittäkää 3 kertaa ja käsikirjoittakaa, eli te voitte ihan transkript vaikka tekoälyllä, että mikä oli puhuttu ja kaikkea. Ja sitten käytte vaan läpi kaikki uudelleen. Ja sitten kun sä laitat ne yhteen, sä et itse usko, että ei vitsi, tämä on
Tämä on täydellistä. Vai mikä teidän mielipide oli sitten siitä niin kuin lopputuloksesta, kun te yritystehtaalla katsoitte, että tiesitte tätä virheitä, tiesitte, että miten se oltiin niin kuin korjattu, ja sitten kun te näitte sen lopputuloksen, niin mitä te ajattelitte? Ei pystynyt erottaa, ei pystynyt. Ja eikö sitä vielä pitänyt siirtääkin kerran sitä aikaa, koska henkilöllä oli flunssa. Aina sillä flunssa vähän lisää ton paineita. Että olisi se ollut koomista, jos sillä olisikin välillä eri äänenpainolla tullut jotkut. Joo, kyllä. Joo, ja itse asiassa sekoitettiin niinku niitä todellisia kysymyksiä ja sitten reaktioita, mikä oli niinku sitä todellisuutta ja toista. Sitten toinen juttu, mitä mä kiinnostaa, Paula, niinku data. Eli analytiikka viimeisenä aiheena. Että se on ihan niinku ammattilainen tässä ja kaikkea, niin semmoinen niinku niin. Ja varsinkin, kun teillä oli niin kuin hyvin mietitty se kohderyhmä, minkä te haluatte niin kuin saavuttaa. Teillä on hyvin jo eri muista niin kuin, formaateista, mitä te olette hyödyntänyt niin kuin analytiikkaa. Niin saavutteko te podcasteille sen, mitä te halusitte? Kyllä ja ei. Avaa lisää. Joo. Eli kyllä, vaikka me oltiin tehty aikaisemmin muutamat nämä podcastikokeilut, vaikka me oltiin tehty muita formaatteja ja sisältömuotoja, niin nyt kun oikeasti eka kertaa kunnolla lähdettiin tekemään, niin oli vaikeaa asettaa niitä tavoitteita. Ja me yritettiin benchmarkata ja benchmarkattiinkin pikkusen, että mitä on niin kuin vastaavia jotakin tämmöisiä yrityspodeja. Ja totta kai et pääse tietenkään sinne ihan hirveän syvälle jonkun vieraan, tai siis toisen toimijan tähän analytiikkaan. Näet jotain niin kuin tietoja. Sitten me toki tekoälyn kanssa sparrattiin paljon ja yritettiin hakea sitä tietoa monesta lähteestä. Se, missä onnistuttiin, niin suunnilleen pystyttiin arvioimaan oikein, että mikä se on niin kuin ekan viikon ajalta se niin kuin yksittäisten kuunteluiden määrä. Ja me asettiin tavoite, että se pitää olla 50-100 kuuntelua per jakso ekan viikon ajalla. Ja siihen aika osan jaksojen kohdalla päästiin niin kuin ihan suitsait sukkelaan. Toisen kohdalla se vähän lähti niin kuin perässä selkeästi se kuuntelu. Siinä meni aivan metsään, että me ajateltiin, että Spotify lähtee lentoon niin kuin, siis paljon niin kuin nopeammin. Mutta tämä oli hyvä opinpaikka, että eihän Spotify toimi samalla logiikalla kuin YouTube. YouTube on hakukone itsessään. Kyllä. Ja siellä lähti niin kuin impressiot, nämä näyttökerrat, niin heti jo ekalla viikolla se oli 1,000–3,500 per jakso, niin kuin se paljonko sitä, niin kuin se lähti kierroksille ja näin edespäin. Toki tehtiin muuta markkinointia siinä niin kuin tuettuna, mutta pari ekajaksoa osalta ei edes heti pyörinyt mitkään mainokset, vaan se hyvin orgaanisesti siellä lähti ja sitten orgaanisen somen tukemana ja niin edelleen. Ja vasta 3. jakson kohdalla me aloitettiin maksullisen mainonnan käyttö, koska me ajateltiin, että siellä on jo sitten muutakin katsottavaa kuin vain yksi jakso. Ja sen jälkeen vasta Spotifykin vähän niin kuin sille heräsi, että täällä on teillä materiaalia. Ja tämä oli niin kuin hyvä oppi, että eihän kukaan tiedä, jos me ei kerrota. Ja se vaati sitä maksettua mainontaa rinnalle. Ei riittänyt orgaaninen. Vaikka me tuutattiin niitä Spotify-linkkejä ihan se joka paikka. Oli uutiskirjat, oli orgaaniset somet, oli meidän sisäiset, ulkoiset just nämä niin kuin kanavat käytössä. Niin ei. Mutta siitä sitten lähti, mutta niissä jäätiin niin kuin paljon maltillisempiin kuuntelukertoihin ja tuloksiin. Mutta sitten taas niin kuin, pitää muistaa, että podcastissa, varsinkin kun tavoite on se, että me saadaan bränditunnettuutta, ei se ole ne yksittäiset kuuntelukerrat pelkästään. Se on se, miten se viesti menee läpi joka kanavassa. Ja mehän laskettiin sitten tietenkin, että paljonko me ollaan saatu nimenomaan niitä näyttökertoja. Monesti sanotaan, että ei niillä ole mitään merkitystä. Kyllä niillä tässä kohti nyt on, koska tavoite on bränditunnettuus. Niin somekanavissa suunnilleen semmoista 13–14 000 per kanava. Tosi toimiva oli joku keskisuomalaisen digilehden välisivun mainos, mikä oli meillä viikon näkyvillä. Se ajoi meidän semmoiselle podcastiländerille 1000 henkilöä sitten niin kuin sen mainoksen ajanjaksolla. Sitten meillä pyöri metamainokset. Sitten me kyllä hyödynnettiin, meillä oli tämmöinen natiivipaikka kauppalehti ja me sitten jalostettiin teksti siitä yhdestä jaksosta sinne. Sieltä tuli jopa yhteydenotto, mikä oli jo sitten semmoista niinku bonuspallero-osastoa. Ja siis päästiin, se oli niinku sitä maksettua näyttöä se natiivi. Jos jätän sen pois, niin kuitenkin puhutaan melkein 200 000 näyttökerrasta 2 kuukauden mittausajanjakson ajalla. Ja sitten siihen päälle vielä se natiivi. Mikä oli sitä ostettua näkyvyyttä sitten 500 000 näyttökertaa sitten vielä siihen päälle.
Mutta ehkä se vinkki on se, että niin kuin, vaikka käyttäisiin maltillisempaa mainosbudjettia, eikä se meilläkään mikään överi ollut, mutta jos mennään vaikka somemainoksilla ja joku tämmöinen vaikka digilehden tai joku, siihen ei enää sataset riitä, mutta somessa riittää sataset, niin se on hyvä keino boostata ja kun tehdään uutta, niin se kuitenkin menee hetki, että ihmiset löytää sen pariin. Kyllä se oli meille hyvä opinpaikka, että sillä maksetulla mainollalla on ihan paikkansa tässä. Joo. Ja semmoinen, mitä me ollaan itse huomattu, niin kuin, eli se SEO ihan niin kuin jopa Spotifyssa, että mitä te kirjoitatte, ihan teidän nimet ja kaikkea sinne description ja kaikkea. Sitten teillä oli tosi hyvät ne thumbnail YouTubessa, pikkukuva, niin ne on tosi tärkeitä. Ja sitten myös niin kuin sitten, varsinkin Spotifyssa niin kuin semmoinen säännöllisyys, että sitten jos lähtee kehittämään semmoinen niin kuin, suhde katsojan kanssa, niin sitten semmoista, että niin kuin postaa ja jatkaa semmoinen tietynlainen ja ehkä matalalla kynnyksellä. Mut sit mikä tuohon mainontaan, niin nimenomaan niin tuohon alkuun mäkin suosittelisin, jos haluaa. Mutta semmoinen toinen, mikä on tosi yllättävä, on tuo YouTube Reels. Niin siis joskus... Nämä shortsit. Joo, se oli meillekin yllätys. Se oli meillekin yllätys. Välillä ne räjähtää tuolla. Toki somessa ja TikTokissa ja kaikki niissä on samoja, mutta ne on tosi hauskoja. Ja sen takia kannattaa just julkaista eri kanavissa, koska se, että sitä ei voi etukäteen tietää. Et miettikää, niin kuin, minkälaiset näyttökerrat teiltäkin olisi jäänyt saamatta, jos toi sitten vaikka ajatellut vaan se, että mikä on se todennäköisempi, eli se Spotify. Eli on tosi hyvä eri kanavissa. Ja mä olin vielä siitä sanomassa, että te julkaisitte tosiaan kerran viikossa nämä, mutta sitten oli myöhemmin puhetta siitä, että se, että olisi voinut kokeilla myös sitä, että olisikin julkaissut kerralla kaikki, jolloin se, että sitten kun sieltä löytyy jotain kiinnostavaa, niin olisi jäänyt sitten saman tien ohjautunut sitten niiden muiden jaksojen pariin. Niin mitä ajatuksia sulla on niinkö tästä? Kyllä, ja se olisi voinut olla vaihtoehto, mutta sitten en tiedä, miten nuo niin kuin algoritmit olisi niitä tulkinut, koska mehän tehtiin sitten viimeisen jakson kohdalla semmoinen, tai ensimmäiset 4 tehtiin niin, että kun julkaistiin, niin saman tien lähti esimerkiksi orgaanisen somen pyörittäminen siellä menemään ja muuta. Ihmisiä alkoi saman tien ohjautua sen jakson äärelle. Viimeisen jakson kohdalla me julkaistiinkin se 1 päivä ennen sen takia, koska se natiivimainos lähti julki maanantaina. Ja me alettiin vasta tiistaina sitten niin kuin boostaamaan. Voi kuulkaa, kuinka maltillisesti se lähtikään se jakso liikkeelle. Meitä edelleenkin mietityttä, että oliko se tämä se syy, että kun me niin kuin päivä ennen ja sitten vasta lähti. Että nyt oli jo niin kuin opetettu tavallaan sitä meidän sisältöä, että nämä lähtee yhtäaikaisesti. En tiedä, vai johtuuko se siitä, että se oli niin kuin erilainen se jakso. Mutta tätä ehkä täytyy kokeilla uudelleen ja saada niin kuin toistoa siihen. Kyllä, ja just tätä, niin kuin, mitä sanoit, niin kuin eksperimentointia, että ei kannata lähteä kuuntelemaan liikaa jotain ekspertejä ja kaikkea. Niin kun te lähdette tekemään ihan omia podcasteja ja videopodcasteja, niin sitten niin kuin katsokaa sitä analytiikkaa ja just tuommoista, että siinä aamuna mä söin joku omena ja se oli punainen, niin liittyykö se siihen? Ehkä joo, voi olla. Heräisin vasemmalla jalalla. Niin kannattaa semmoisia asioita, mikä ei välttämättä edes ole tiedossa, niin varmasti niillä on joku vaikutus. Niin eksperimentoikaa ehdottomasti. Ja sen ehkä haluan vielä sanoa siitä, että nyt sitten niin kuin me ollaan 2 kuukauden toki tämmöinen niin kuin kampanja-ajanjakso niin kuin läpitsekkaus tehty. Mutta kun puhutaan sen brändin tunnettuuden kasvusta, niin se ei ole mikään 2 kuukauden juttu. Ei, kun niin. Nythän me seurataan sitten niitä, että aletaanko tiettyjä hakusanoja, esimerkiksi nouseeko ne Googlessa. Ja niin edelleen. Sitten kun puhuin näistä, niin kuin, että myös näillä meidän henkilöiden, valmentajien nimellä haetaan, niin mehän seurataan sitä, että lähteekö ne näin. Ja sitten jos me toistetaan tämä podcast-kuvio vaikka ensi vuonna uudelleen, ja sitten jälleen kerran vaikka uudelleen vielä jaetaan tätä meidän tuottamaa materiaalia, niin siinä se niin kuin, siihen saadaan vielä voimaa tavallaan siihen viestiin. Ja se vielä viimeinen ehkä sitten noista kanssa, että sitten huomattiin vielä analytiikasta se, että näähän keräsi hirveän hyvin reaktioita noissa niin kuin kanavissa. Että ei me nyt, aika harvassa vaikka ne blogit, josta me tehdään some, joka sitten niin kuin saa ihmiset noin paljon tykkäämään ja klikkaamaan ja ehkä vielä kommentoimaankin. Mutta niitä selvästi niin kuin klikkään sisällön pariin, niin niitä kävi eilen vielä vilkaiseen, niin nämä toimi kyllä siinä myös hyvin. Eli ne herättää tunteita. Ne herättää tunteita ja ne sitouttaa, niin siinä mielessä. Sitten vielä siitä, kun mainitsit ton blogin,
blogin, niin se, että missä kaikissa muissa kanavissa te hyödynsitte sitten tätä niin kuin podcastia. Eli tämähän oli vähän niin kuin se teidän siis niin kuin markkinointistrategian ydin, minkä päälle te rakensitte sitten niin kuin muuta, niin voisitko vielä muutamalla sanalla avata sitä, että miten muuten te hyödynsitte näitä samoja niin kuin teemoja ja tätä podcast puolta markkinoinnissa. Just näin, tämä oli se tomaatti, se raaka-aine. Me tehtiin kastiketta, muhennosta ja niin edelleen. Joo. Nyt me ollaan tehty ketsuppia, niin me tehtiin näistä tietenkin siis somepäivityksiä, linkkari, Facebook, Instagram, storeihin nostettiin kanssa. Sitten meillä nyt ollaan tehty noista jaksoista blogeja. Sitten tietenkin ihan nämä jaksot itsessään. Siellä on nyt sitä kuunneltavaa, katseltavaa materiaalia, YouTube, Spotify. On ne shortsit, jotka pyörii siellä. Unohankohan minä jonkun vielä. No sitten oli nämä metamainokset, mitä tehtiin, jos niin kuin mennään siihen maksettuun. Oli maksettu artikkeli, oli tämä välisivun mainos, mikä käytettiin kanssa. Tässä on nyt varmaan pääpiirteinen, mihin. Niin, anteeksi, oli vielä uutiskirjeisiin, semmoiseen ulkoisen uutiskirjeeseen nostettiin tietenkin myös sisältöä ja sitten sisäiseen uutiskirjeeseen. Tai se oli ehkä sitä, että sitä kautta niin kuin ohjattiin sisällön pariin ja jotain kerrottiin sitä jaksosta aina. Miten tämän kokemuksen perusteella suosittelisitko podcasteja osaksi sisältöä tai niin kuin sisältöformaattina osaksi markkinointia? Kyllä, voin suositella. Tällä saa semmoisen niin kuin tosi monitasoisen jotenkin niin kuin formaatin luotua, missä meilläkin kun oli siellä niitä asiakkaita haastateltavana, niin siinä tulee se semmoinen ihan erilainen samaistuttavuus kuin vaikka pelkkä teksti, jota me tästä saatiin kyllä myös niitä tekstillisiäkin sisältöjä moneen eri kanavaan monistettua. Mutta että sullahan jää tekstissä esimerkiksi kaikki nämä tämmöiset niin kuin reaktiot ja se semmoinen niin kuin inhimillisyys pois ja ne ilmeet, puheen painotukset, se miten joku meidänkin vieras vaikka jotakin asiaa ikään kuin vaikka painotti, niin eihän se tekstissä ihan samalla niin kuin ne sävyt vähän niin kuin hälvenee. Niin tässä saa sillä tavalla niin kuin tosi moneen kanavaan monistettavaa materiaalia ja kuitenkin aika kustannustehokkaasti. Joo. Minkälaisia neuvoja antaisit ihmisille, organisaatioille ja yrityksille, jotka haluaisi aloittaa videopodcast? Kirkkaaksi se tavoite. Muuten menee niin kuin rahat hukkaan. Podcastia ei lähdetä tekemään sen takia, että hei, kappas kiva uusi tämmöinen formaatti. Että suunnitelkaa kunnolla. Silloin siitä saa eniten irti. Totta kai, jos haluatte vaan hauskan kokemuksen, antaa mennä, onhan sekin oppia. Mutta se, että eniten siitä saa irti, kun riittävän hyvin suunnittelee, miksi me valitaan tämä formaatti, miksi me valitaan tämä sisältömuoto, miten me tätä aiotaan käyttää, kenelle me tätä tehdään, mikä se on se kohderyhmän juttu, jonka ympärille sitten rakennetaan ne jaksojen sisällöt. Ja vaikka mekin käytettiin tähän paljon aikaa, niin kyllä meillä nyt jo niin kuin hyrrää päässä, että seuraavassa tähänkin ehkä nämä jutskat eri tavalla. Ja että olisiko se kuitenkin ton ja ton tyyppinen niin kuin sisältö, mikä vielä paremmin puree ja sitouttaa ja niin edelleen. Ja onko tämmöiset jutut, mitä sitten, kun kevyesti niitä on käsikirjoitettava kuitenkin, että mikä saa sitten niin kuin kuuntelemaan. Että kyllä näistä myös sitten niin kuin oppii. Vähän on hyvä lopettaa, eli kiitos Yritystehtaan markkinointipäällikkö Paula Koivupalo. Ja tämä oli nyt ensimmäinen tämmöinen nauhoitettava Moicast live-yleisön edessä, niin kiitos myös yleisölle ja ei muuta kuin laitetaan purkkiin. Yes. Kiitos. Kiitos. Hei hei.